Mitä tuolla lavalla on jo tapahtunut tähän mennessä? Tyttötähtiä! Tyttötähtiä! Mitä tyttötähet teki? Ja punaista J-poppia. Mitä te haluatte vielä nähdä? Mikä sun tehtävä nyt tässä on, tässä lipukanteena? No mun tehtävänä on, mä kävelen tonne lavan keskelle, heiluttelen vähän lippua ja menen sitten lopulta seisomaan tonne perälle. Et ei sen kummosempaa, aika helppo duuni. Mut ihan hauskaa, saa nähdä millaista se tulee. No siis täällä on ollut tosi kuumaa, et harjoituksissa päivällä oli paljon viileämpiä. Et silloin vielä pystyi olemaan ihan rennosti tuolla, silloin oli kyllä vähän vähemmän vaatteissakin. Mut siis nyt täällä on niinku oikeesti tosi kuuma. Mut tuo lavalla on itse asiassa yllättävän viileä, kun se on korkeamman, niin sinne tuulee. Mut ihan kiva tässä odotella, jutella muiden ihmisten kanssa. Onko se tutustunut näihin minkä verran? Joo, kyllä tää vähän tutustuu. Ainakin näihin lähimpiin maihin, jotka tässä on lähellä. Niin just niin. Joo. Aika siistiä. Millaiset oli nuo avajat? Tosi makeet. Paljon showta, paljon lippuja, tosi makeet. Partion fiilis. Mikä oli paras osuus tuolta showjutusta? No, aika hyvä fiilis kyllä, kun Suomen lippu tuli sinne tuota lavalle. Miten? Kuulin tossa, että alussa oli vähän niinku wow-laulua, mutta ihan lopussa ei tätä Jamboreen yhteislaulua kuultu. Mikä fiilis sen suhteen? No, harmi juttu, mutta ei sillä voi mitään. Kyllä se kuitenkin tossa taustalla toi, niin kyllä kyllä vähän jämmää lukkana. Vieläkö muistu partiolupaus mieleen tosta noin? Joo. Totta kai. Minkä menot teillä olitte, kun te tulitte tänne näin oman lippukunnan kanssa? On vähän ruuhkasta ja paljon odottelua, mutta kyllä lopulta päästiin tänne ja saatiin aika hyvät paikat. Joo. Nähtiin hyvin todella. Hauskaa oli kyllä. Oliko teillä jotain huutoja, kun te tulitte? Joo, oli. Kaikki? Joo, kilpaa vähän italialaisten kanssa. Miten kävi huutokilpailussa? Kyllä mun mielestä ainakin me voittiin, mutta... Joo. Aivan loistavaa. Yes. Hauskaa jamboreita. Kiitos samoin. Kiitos.